Veneilijöitä koskevat jokamiehen oikeudet ja velvollisuudet. Jokamiehen oikeuksiin sisältyy aina vaatimus niiden harmittomuudesta. Oikeutta ei saa käyttää haittaa tai häiriöitä tuottavalla tavalla. Muista, ette ole vesillä yksin. Vesistöt ovat monien eläinlajien koti, johon veneillessä on hyvä mahdollisuus tutustua. Häiritsevä jatkuva ajaminen meluisalla moottoriveneillä tai vesiskootterilla asutun rannan läheisyydessä on kielletty. Anna linnuille pesimisrauhan niiden pesimisaikaan. Älä heitä roskia veteen tai luontoon. Aja taloudellisesti polttoainetta säästäen myös veneellä. Tankkaa tarkoin. Tankkauksen yhteydessä veteen joutuvat polttoainepäästöt aiheuttavat riskiä niin ympäristölle kuin turvallisuudellekin. Roiskeita voi ehkäistä käyttämällä tankkauslappua tai muuta kangasta pistolin ympärillä. Moni roiskii veteen astianpesuainetta peittääkseen jälkensä. Astianpesuaine ei poista ongelmaa, ainoastaan hävittää sen näkyvistä ja muuttaa polttoaineen ja pesuaineen seoksen eliöstölle vaaralliseen muotoon. Auringon valo haiduttaa veden pinnalla kelluvan polttoaineen melko nopeasti.